Tervetuloa seuraamaan Digivisio 2030-hankkeen mikrooppiminen korkeakoulutuksessa videota. Minä olen Eila Pajarve ja seuraavaksi käydään läpi, mitä mikrooppiminen tarkoittaa ja miten sitä voidaan soveltaa korkeakouluopetuksessa. Mikrooppiminen määritellään tyypillisesti helposti omaksuttavien palasten opiskeluksi. Englannin kielellä näitä palasia kutsutaan usein nuggeteiksi, suupaloiksi, joille ominaista on se, että ne ovat lyhyitä, yleensä alle 10 minuutin pituisia, esimerkiksi videoita tai podcasteja. Suositeltavaa on, että yhdellä palasella olisi vain yksi oppimistavoite. Mikrooppimiselle ominaista on myös se, että nämä palaset ovat helposti saavutettavissa, joten oppijan on helppo palata niiden pariin koska tahansa myöhemminkin. Mikrooppiminen sopii sekä formaaliin että epäformaaliin koulutukseen yhtä lailla kurssin osaksi kuin koko kokonaisuuden toteutustavaksi. Mitä erityispiirteitä mikrooppimiseen liittyy? Koska nämä oppimispalaset, kuten näitä voisi kutsua, ovat ajasta ja paikasta riippumattomia ja tyypillisesti mobiiliympäristössä suoritettavissa, niitä voi helposti tehdä sellaisina hetkinä, kun on ylimääräistä aikaa, esimerkiksi vaikka bussimatkoilla. Oppija voi yleensä valikoida, mitä palasia tarjolla olevasta kokonaisuudesta hän haluaa suorittaa ja edetä niissä sitten aivan omaan tahtiinsa. Mikrooppimiseen pohjautuvassa opetuksessa hyödynnetään usein erilaisia pelillistämisen keinoja, koska sillä tavoin oppimisesta saadaan oppijalle kiinnostavampaa ja näin lisätään motivaatiota ja sitoutumista. Mikrooppimiseen yhdistetään usein myös niin kutsuttu pinoutuvuuden käsite. Tällä tarkoitetaan sitä, että oppiminen voi kumuloitua palasia suorittamalla. Toki mikrooppiminen sopii myös irrallisten täsmällisten tietoiskujen toteutukseen. Mikrooppimisen hyödyt tulevat esiin erityisesti siinä, että se on oppijalle nopea ja joustava tapa oman osaamisen päivittämiseen. Erityisesti työelämätarpeiden näkökulmasta tämä on hyödyllistä, koska tarvittavaa osaamista voi kartuttaa nopeasti juuri siitä aihepiiristä, josta lisää osaamista tarvitaan. Ja koska oppiminen tapahtuu pienissä paloissa, myös omaa edistymistä on helppo konkreettisesti seurata, mikä puolestaan lisää opiskelumotivaatiota. Tutkimuksissa on havaittu, että menetelmänä mikrooppiminen soveltuu valtaosalle oppijoita. On kuitenkin hyvä muistaa, että esimerkiksi isojen syvällisten kokonaisuuksien opiskeluun mikrooppiminen ei välttämättä sovellu yhtä hyvin. Ja oppijan näkökulmasta on toki tärkeää muistaa, että sekin voi käydä kuormittavaksi, jos vapaita hetkiä liiallisesti täytetään erilaisilla oppimistuokioilla. Mihin mikrooppiminen sopii? No kuten jo todettiin, muodollisen koulutuksen lisäksi mikrooppiminen soveltuu erityisen hyvin työelämässä jo olevien ammatillisen osaamisen kasvattamiseen tai täydentämiseen. Toisaalta myös kokonaan uuden asian opiskelu voi pohjautua osin tai täysin mikrooppimisen formaateilla rakennettuun sisältöön. Jopa MOOC-kurssi voi olla mikrooppimisen elementeistä rakennettu. Mikrooppimista voidaan toteuttaa useilla erilaisilla formaateilla. Näitä voidaan käyttää joko erikseen tai eri formaatteja yhdistellen. Kuvapohjaisia formaatteja ovat esimerkiksi erilaiset infograafit ja kuvakarusellit. Niiden avulla oppija voi nopeasti hahmottaa erilaisia, monimutkaisiakin kokonaisuuksia. Äänipohjaisista formaateista tunnetuimpia ovat podcastit, ja ne ovat oppijalle helppoja hyödyntää, koska niitä voi kuunnella vaikka kävelylenkillä. Videopohjaisista formaateista eniten käytettyjä ovat jo nimensäkin mukaisesti erilaiset videot. Niiden avulla on helppo havainnollistaa asioita ja ne mahdollistavat samanaikaisen auditiivisen ja visuaalisen oppimisen, joka voi myös edistää oppimisen pysyvyyttä. Neljäntenä tärkeänä muotona voidaan mainita vielä erilaiset interaktiiviset pelillistämistehtävät, joiden on tutkistusti havaittu lisäävän oppijoiden motivaatiota ja sitoutumista opittavan aiheen opiskelua kohtaan. Mikrooppiminen sopii yhteen monenlaisten pedagogisten lähestymistapojen kanssa. Kirjallisuudessa useimmiten näistä mainitaan käänteinen oppiminen eli flippaus, jossa opiskelijat saavat itse opiskeltavaa ennakkomateriaalia,
esimerkiksi lyhyitä videoita tai artikkeleita käsiteltävästä aiheesta viikoittain. Muina esimerkkeinä voidaan nostaa esiin vaikka aktiivinen oppiminen, jossa mikrooppimista voidaan hyödyntää vaikka ryhmäkeskusteluissa, ja adaptiivinen oppiminen, jossa tehtävät mukautuvat oppijan tasoon ja oppimistarpeisiin, jolloin oppija saa esimerkiksi ratkaistavakseen tehtäviä yksilöllisesti omien tarpeidensa mukaisesti. Mikrooppimisen arviointi kannattaa sisältää osaksi jokaista palasta. Näin oppija voi itsekin varmistua siitä, että hän on saanut käsiteltävänä olleesta aiheesta riittävän osaamisen. Arviointi voi olla toteutettu esimerkiksi pelillistämistä hyödyntäen, lyhyinä kyselyinä tai interaktiivisina tehtävinä, joissa oppija saa reaaliaikaisesti palautetta omista vastauksistaan. Tällaiset tehtävät on mahdollista ja kannattaakin toteuttaa automatiikkaa hyödyntäen. Joskus voi olla tarpeen tehdä näiden lisäksi tai sijaan loppuun myös kokoava arviointi. Ja mikäli kyse on formaalista koulutuksesta, voi olla, että tämä kokoava arviointi on tarpeen toteuttaa niin, että oppijan henkilöllisyys saadaan siinä varmistettua. Kun mikrooppimiseen pohjautuvaa arviointia suunnitellaan, kannattaa ensinnäkin miettiä, milloin haetaan osaamisen näyttöä, ja onko oppijan tavoitteena esimerkiksi osaamismerkin saaminen. Mikrooppimiselle tyypillistä on, että arviointi tapahtuu pienissä osissa, ja tämän hyötynä tutkimuksissa on havaittu, että se vähentääkin tenttiahdistusta ja suorituspaineita. Arviointikeinoja voivat olla myös erilaiset todellisuutta vastaavat ongelmanratkaisutehtävät tai simulaatiot, riippuen siitä, miten opetus kokonaisuudessa on toteutettu ja millaista osaamista tavoitellaan. Ja kuten aiemmin jo todettiin, joskus voi olla tarpeen, että oppijat suorittavat palaset opiskeltuaan vielä erillisen loppukokeen tai kokoavan kokeen, jossa yhdistetään eri aineistojen hallintaa. Ja tämä voi olla tarpeen esimerkiksi juuri silloin, jos on kyse formaalista koulutuksesta ja halutaan varmistaa, että kyseinen oppija on itse varmasti omaksunut opittavat asiat. Arviointia suunniteltaessa kannattaa miettiä jo lähtökohtaisesti myös sitä, onko oppimisen tarkoitus olla pinoutuvaa ja suunnitella tällöin arviointitehtävät niin, että ne tukevat ja edistävät oppimisen karttumista. Tässäkin on eroja sen suhteen, millaisesta opittavasta asiasta on kyse. Esimerkiksi kielissä kumuloituminen voi tapahtua eri tavalla kuin vaikkapa jollain tekniikan alalla. Käytännön esimerkkejä mikrooppimisesta on runsaasti ja määrä kasvaa koko ajan. Kansainvälisesti tunnetuimpia esimerkkejä on kielten opiskeluun tarkoitettu sovellus Duolingo, joka yhdistää niin auditiivista kuin visuaalista materiaalia ja on rakennettu vahvasti pelillistämisen keinoja hyödyntäväksi. Suomalaisissa korkeakouluissa toteutettuja mikrooppimismateriaaleja tai ympäristöjä erityisesti työelämän tarpeita silmällä pitäen ovat muun muassa LAB-ammattikorkeakoulun mobiilimikrooppimisympäristö, Laurea-ammattikorkeakoulun koordinoima ja 23 korkeakoulun yhteistyönä toteuttama SOTE-PEDA24/7-hanke sekä ESR-rahoitteisessa myrskyhankkeessa toteutetut mikroopinnot yrittäjille. Näistä lähteistä löydät lisää tietoa mikrooppimisesta ja kokeilemalla löytyy kuhunkin tilanteeseen sopivimmat formaatit ja arviointitavat. Kiitos mielenkiinnosta ja antoisia hetkiä mikrooppimisen parissa.